In today's episode of Railers Play, are we ready for future threats? What must Finnish companies do to stay secure? Can security be Finland's next growth story? Minä olen Peter Nyman ja isännöin Railers Playtä Suomessa. Tänään keskustelemme siitä, mihin suuntaan turvallisuus kehittyy sekä mitä se tarkoittaa Suomelle, teollisuudelle ja investoinneille. Studiossa vieraanani on kansanedustaja ja turvallisuusasiantuntija Jarno Limnell. Hänellä on laaja kokemus turvallisuusasioista liike-elämässä, tutkimuksessa ja politiikassa, ja hän on toiminut myös useiden organisaatioiden neuvonantajana. Tervetuloa. Kiitos paljon ja kiitos paljon kutsusta. Hienoa saada sinut mukaan. Hei, turvallisuustilanne, mennään suoraan siihen. Sehän, kuten tiedämme, puhuttaa. Niin kun katsot nykyistä maailmaa, niin mikä sinua eniten huolettaa, entä mikä puolestaan tuo toivoa? No ensiksi täytyy sanoa, Peter, että minä nukun yöni ihan hyvin. Kyllä meillä Suomessa turvallista on ja sekin pitää sanoa ääneen. Mutta samanaikaisesti niin kyllä tässä aika poikkeuksellista aikaa eletään, kun katsotaan mitä tapahtuu Ukrainassa, Gazan tilanne, Sudanissa, Venäjällä, Taiwanissa. Ja se, minkä voi niin sanotusti luvata maailmanpolitiikasta, niin luultavasti nopeita käänteitä, yllätyksiäkin on jatkossakin luvassa. Eli tällaisessa aika yllätyksellisessä, epävakaassa turvallisuusympäristössä me eletään, mutta se, mikä luo toivoa, niin kyllä me ollaan Suomessa varauduttu. Ja itse asiassa mun argumentti on se, että Suomi on tällä hetkellä turvallisemmassa asemassa kuin koskaan historiansa aikana aikaisemmin. Se on hieno viesti suomalaisille. Ja se on tosi tärkeä viesti. Se on tosi tärkeä viesti, koska tätä turvattomuuttahan meillä on tosi paljon meidän ympärillä tällä hetkellä. Joo, maailma hakee uutta järjestystä. Saa nähdä, koska se sitten tulee, minkä näköisenä. Mutta Jarno, miten uhkat ovat muuttuneet viime vuosina näkemyksesi mukaan? Ja tästä uudesta toimintaympäristöstä, niin mitä jokaisen pitäisi ymmärtää ja tietää? No kyllä yksi semmoinen iso asia, mistä me vähän liian vähänkin puhutaan, niin on tämä teknologian murros. Ja miten vahvasti teknologinen kehitys, digitalisaatio vaikuttaa hyvällä ja ei niin hyvällä tavalla meidän turvallisuuteen. Ja kun istun tuolla myöskin NATO-parlamentissa tällä hetkellä, niin yksi semmoinen puheenaihe, mikä nousee yhä enemmän esille, niin on ihmismieli. Siis miten kamppaillaan tämän päivän digitaalisessa maailmassa, jossa tekoäly, analytiikka on yhä vahvemmin läsnä, niin sinunkin mielikuvista, ymmärryksestä, tunteista. Ja mä uskon itse asiassa ihmismieli nostetaan tässä tämän vuosikymmenen loppuun mennessä 6. viralliseksi Naton sodankäynnin ulottuvuudeksi. Ja some siinä vahvasti keskiössä varmaan. Ihan ehdottomasti. Ja se täytyy muistaa, että tässä informaatioympäristössä niin etulinjahan kulkee meidän jokaisen korvien välissä. Hyvä pitää mielessä, joo. Hei, puolustusteollisuudella on kaksoisrooli. Eli totta kai rakentaa turvaa, mutta se on myös ihan bisnestä, liiketoimintaa. Niin mikä rooli sillä on mielestäsi tulevaisuuden suomalaisessa yhteiskunnassa ja myös taloudessa? No ihan valtava suoraan sanoen. Kun katsotaan, että missä markkina tällä hetkellä kasvaa ja mihin yritykset, valtiot laittaa yhä enemmän resursseja, niin me puhutaan puolustusteollisuudesta, kaksikäyttöteknologiasta, turvallisuusteknologiasta, eli innovaatioista, luotettavuudesta. Ja tämä on se markkina, joka kasvaa isosti ja sanoisin, että jos joskus on aika olla aktiivinen ja viedä myöskin meidän osaamista ja sitä kansainvälistä luottamuspääomaa eteenpäin, niin sen aika on just nyt. Ja nyt on ehkä hyvä aika myös sille, että sen imago puolustusteollisuuden tai aseteollisuuden imago aina ei ole ollut kaikkien mielissä niin hyvä, mutta nyt ehkä jos koskaan, niin sekin mielikuva on positiivisesti muuttumassa. Kyllä mä uskon, että se on ja on jo muuttunut. Ja sitten täytyy muistaa se, että tämä markkina täyttyy joka tapauksessa. Joku sen täyttää kuitenkin. Ja sitten tämän päivän, kun puhutaan vaikka kaksikäyttöteknologiaa, esimerkiksi droonit, niin niitä voi käyttää hyvin moneen. Kyllä, ne on Ukrainassa hyvin keskeisessä asemassa sodankäynnissä, mutta mä uskon, että tämmöinen esimerkiksi miehittämätön ilmailu tulee olemaan sitten ihan muutenkin yhteiskunnassa niin hyvin merkittävä murrosvoima tässä lähivuosikymmeninä. Olet joskus sanonut, jos muistan oikein, että moderni puolustusteollisuus voisi olla Suomelle jopa tällainen uusi Nokia. Niin oletko vielä samaa mieltä ja mitä se käytännössä tarkoittaa ja vaatii? No edelleen olen samaa mieltä. En ole kääntänyt takkia tässä asiassa. En usko, että se on 1 tai 2 ison yrityksen Nokia, vaan se on suomalaisen innovaatioekosysteemin Nokia, jossa on paljon erilaisia yrityksiä, jotka tuottaa
startupeista lähtien, niin tuottaa uusia innovaatioita. Ja tämän päivän maailmassa, jos keksit esimerkiksi uuden sensoriteknologian tai uuden droonitorjunnan tai jonkun muun turvallisuusteknologian, kaksoiskäyttöteknologian, niin se voi olla hyvinkin iso juttu nopeasti maailmalla. Ja tässä vaiheessa niin kyllä mä havaitsen itse omissa verkostoissa, että suomalaista innovatiivisuutta ja osaamista on tosi paljon. Nyt vaan rohkeasti markkinoille ja rohkeasti myöskin kertomaan niistä asioista. Ja siinä ehkä me suomalaiset voisimme ottaa itseämme niskasta kiinni, vähän rohkeammin markkinoida ja uskoa siihen omaan hyvyyteen ja vähän positiivista röyhkeyttä globaalissa myynnissä. Ehkä sanoisin nimenomaan itsevarmuutta. Sitä se, koska tuolla esimerkiksi kun itse on NATO-kokouksissa, niin kyllä siellä tuo eri jäsenmaat omia ratkaisujaan esille ja kertoo, että tällaisia teknologisia ratkaisuja meidän tässä 9 Naton kärkiteknologiassa on. Meidän pitää tehdä ihan samaa, kun puhutaan vaikka kvanttiteknologiasta, avaruusteknologiasta tai seuraavan sukupolven tietoliikenneverkoista. Nämä on kaikki sellaisia, mitkä esimerkiksi nyt sotilaspuolella ja toki nyt laajemmin siviiliyhteiskunnassakin on määritelty lähitulevaisuuden kärkiteknologioiksi ja niihin panostetaan ja meillähän sitä osaamista on. Eli nyt sitä itsevarmuutta. Hei Jarno, mä olen sua haastatellut ainakin muutamaan otteeseen kyberasioissa myös ja kybersota ei ole enää pelkkä uhkakuva, vaan se on jo todellisuutta, kuten olemme nähneet. Niin Suomi kyberturvallisuuden näkökulmasta, miten me olemme varautuneet tulevaan? No pääsääntöisesti hyvin. Kyllä mä sen uskallan sanoa. Ja ihan viime aikoina esimerkiksi kansainväliset mittaukset osoittaa, että ollaan ihan siellä kärkiluokkaa. Se kaikkein isoin haaste kyberturvallisuudessa on se, että tämä ympäristö muuttuu niin nopeasti. Eli ei voi ajatella, että kyberturvallisuus tai mikään muunkaan turvallisuus olisi tällainen projekti, joka hoidetaan vaikka tietyllä kvartaalilla kuntoon ja sitten huokastaa, että nyt on varauduttu. Ei. Projektin sijasta tämä on jatkuva prosessi, jota on jatkuvasti kehitettävä, arvioitava omia haavoittuvuuksia, kehitettävä varautumista ja sitten muistettava se, mikä on nyt turvallisuustutkimuksessa sellainen vahva trendi, eli se resilienssi. Eli löytyy niitä varasuunnitelmia, jos sitten syystä tai toisesta, niin asiat ei menekään suunnitelman mukaan. He mennään hybridivaikuttamiseen. Sen tarkoituksenahan ei ole aina suoraan vahingoittaa, vaikka siis meinasin juuri sanoa, että hämmentää, mutta hämmentäminenkin on vahingoittamista. Niin mikä on tärkein asia, jota suomalaisten yritysten, päättäjien ja meidän kaikkien kansalaisten tulisi ymmärtää juuri tästä hybridivaikuttamisen muodosta tällä hetkellä ja tulevassa? No se tärkeä asia on ensinnäkin, mihin hyvin viittasit, että me ehkä vähän jaetaan asioita kahtia. On sota ja rauha. No me ei olla Suomessa tällä hetkellä kummassakaan. Se, mitä tapahtuu sodan ja rauhan välimaastossa näissä niin sanotusti harmaan sävyissä, erilaiset kierrot, keinot, joilla pyritään hämmentämään, tuottamaan epäluottamusta, se on hybridivaikuttamista. Ja siinähän mielikuvitus niin sanotusti on rajana. Mutta sanoisinpa, että se kaikkein tärkein itse asiassa varautumisen keino, joka on meidän ykkösasia meidän valtakunnan yhteiskunnan turvallisuusstrategiassa tällä hetkellä, on henkinen kriisinsietokyky. Eli ihan sama yrityksissä. Tuli mitä tuli, niin pysytään pää kylmänä, lähdetään korjaamaan asioita ja sitten se viestintä. Viestinnän rooli on tänä päivänä tosi tärkeä, jos jotain ikävää tapahtuu. Kerrotaan eteenpäin, että ollaan havaittu, lähdetty toimenpiteisiin, olkaa rauhassa, meillä on homma hanskassa. Ja viestinnällä rakennetaan myös resilienssiä ja luottavuutta ja yhteishenkeä. Kyllä, ja se on just sitä, mistä aikaisemmin puhuttiin, että tähän ihmisten mielikuviin vaikuttamista, niin sitä on myöskin hyvällä tavalla tehtävä. On vaikka kerrottava näitä turvallisuusuutisia, että me nukutaan sun kanssa yöt ihan hyvin. Ja tästä hybridivaikuttamista tuli myös mieleen, että hieman ehkä semanttista ja filosofista ulottuvuutta tuo se, että jotkut maat ja toimijat ovat sitä mieltä, että tämä harmaa alue on jo sotaa. Eli he ovat jo sodassa, vaikka meidän mielestä me emme ole. Mutta se on ehkä toinen asia sitten. No tämä on vähän tämmöistä semantiikkaa, mitä käydään tällä hetkellä. Eihän tässä ole kauan aikaa, niin kuin muistat, Euroopan komission puheenjohtaja sanoi, että Eurooppa käy hybridisotaa. Mutta minun täytyy kyllä sotatieteiden tohtorina sanoa, että olen aika varovainen käyttämään sotasanaa, koska mitä enemmän sodasta tietää, sitä vähemmän sitä haluaa. Valtava lataus. Se on valtava lataus, se on valtava kärsimys ihmiselämässä. Ennemmin mä sanoisin siitä, että me ollaan sodan ja rauhan välimaastossa, jossa erilaisia enemmän ja vähemmän outoja asioita tapahtuu.
mutta me niiden kanssa pärjätään ihan hyvin. Ja se on hyvä muistutus, koska jos sotasanaa käyttää, niin siitä pääsee enää nokittamaan sitten niin kuin suurempaan sanaan. Juuri näin. Se ehkä hyvä. Ja sitten on kuule ollut välillä TV-ohjelmia, äitien sota ja kokkisota ja varastosotaa. Mua vähän häiritsee se. Hyvä pointti. Ei lähdetä sotaiselle linjalle. Sä olet todennut, että Suomessa vähän tähän henkeen myös puhutaan liikaa turvattomuudesta ja liian vähän turvallisuudesta. Niin miten tätä keskustelua voisi muuttaa vahvistaakseen yhteiskunnan tai kollektiivista turvallisuuden tunnetta? Joo, tämä on erittäin tärkeä asia, koska turvallisuushan on ennen kaikkea tunne. Ja mehän eletään jokainen meistä tällä hetkellä hyvin vahvasti turvattomuustietouden, turvattomuusuutisoinnin ja turvattomuusinformoinnin keskellä. Ja nyt ei pidä ymmärtää väärin. Totta kai pitää tuntea uhkat ja riskit ja varautua niihin mahdollisimman realistisesti. Mutta samanaikaisesti niin meillä tapahtuu valtavan paljon turvallisuutta edistäviä asioita tässä maassa. Kuten vaikka meidän NATO-jäsenyys, meidän puolustusvoimien tila, kokonaisturvallisuuden malli, viranomaisluottamus ja sitten meillä on vaikka maanpuolustushenki tässä maassa ihan maailman korkeimpia. Ja sitten meidän pitäisi vielä olla tutkimuksia mukaan aika onnellinenkin kanssa. Jopa maailman onnellisin. Kyllä. Eli mä haluan tällä sanoa sitä, että pelkän turvattomuuskerronnan sijasta niin kerrotaan myöskin niitä turvallisuuteen liittyviä asioita. Ja niissä sanoisinpa, että me ollaan kyllä hyvässä asemassa. Jarno, hyvä. Teknologia. Minkä takia teknologia on turvallisuuskysymys? Summeraa vähän sitä vielä. Eli millä tavalla teknologinen infra, eli infrastruktuuri liittyy siihen, miten turvassa suomalaiset kokevat olevansa? No jos lähdetään ihan liikkeelle siitä, että kyllähän esimerkiksi jokainen yritys Suomessa on tänä päivänä digiyritys, digitaalinen yritys. Mun tekisi jopa mieli sanoa, että jokainen suomalainen yritys on enemmän ja vähemmän softafirma tänä päivänä. Eli teknologia on kaikkialla ja jatkossa yhä enemmän. Tällä hetkellä keskeisin digitalisoinnin kohde olet sinä. Mehän ollaan digitalisoimassa ihmistä, tekemässä ihmisaivoista ikään kuin keinotekoista. Ja tämä teknologian muutos ja kehitys hyvässä ja ei niin hyvässä tulee minun arvion mukaan olemaan kaikkein merkittävimmin meidän turvallisuuteen vaikuttava tekijä seuraavan vuosikymmenen aikana. Mutta samanaikaisesti se tarjoaa ihan huikeita mahdollisuuksia. Jos mietitään vaikka kvanttilaskentaa tai mietitään tekoälyä tai mietitään bioteknologiaa, kaikki nämä on muun muassa niitä Naton kärkiteknologioita, 9 teknologiaa, niin niissä on valtava mahdollisuus myöskin. Että kyllä mä sanoisin, että me samanaikaisesti tarvitaan myös tässä teknologiassa suupielet ylöspäin lähestymistä ja miettiä niitä mahdollisuuksia. Ja varmaan hyvät valmiudet Suomessa. Kuulin juuri jostain, että Suomi on koko maailman kärkimaa käyttämään tekoälyä yli 10 hengen yhtiöissä. Kuulemma tämmöinen tieto. En pidä pitääkö paikkaansa, mutta ainakin hyvässä asemassa ollaan siinä mielessä. No mä oon aika paljon viime aikoina yritysjohtajien kanssa keskustellut ja kyllähän tekoäly on tällä hetkellä kuuma aihe. Mutta sitten ehkä samanaikaisesti mä itse havaitsen sen, että aika monissa yrityksissä vähän niin kuin mietitään, että mikä on se itselleen kaikkein järkevin tapa hyödyntää sitä tekoälyä. Miten lisätään tehokkuutta, miten mä saan datasta enemmän analytiikkaa ulos ja niin edespäin. Että tämä hakee vähän tällä hetkellä muotoaan tämä tekoäly, mutta samanaikaisesti se kehitys on tosi nopeata. Jarno, viimeinen kysymys. Kun katsot 5 tai 10 vuotta eteenpäin, niin miltä maailma näyttää ja mikä on Suomen paikka siinä? No kyllä mä haluan katsoa positiivisesti eteenpäin. Mä uskon, että 5-10 vuoden päästä maailma on rauhallisempi kuin se on tällä hetkellä. Suomi on kokoaan suurempi toimija sekä poliittisesti, turvallisuuspoliittisesti että taloudellisesti. Ja kyllä mä sitten haluan nähdä myöskin maailmassa sen, että me suomalaiset ollaan edelleen maailman onnellisin kansa. Jarno, tähän on erinomainen lopettaa. Kiitos haastattelusta. Laita Railers Play seurantaan näkemyksellisiä vieraita ja asiaa muun muassa energiamurroksesta, uudistuvasta teollisuudesta, kestävistä yhteiskunnista ja oppimisesta.